Niin, mä tulin tänne lavalle eikä tiedä yhtään, että mitä teen. Me heittäydytään yhteiseen seikkailuun. Eli mä ensimmäisenä kysyn teiltä aiheen. Mistä haluatte kuulla esityksen? Raitiovaunu. Raitiovaunu. Sitten vielä kaksi muuta. Mikä ekana assosiaationa tulee vaan mieleen? Niin... Vapaapäivä. Vapaapäivä. Ja... Mikä? Valo. No otetaan vielä neljäs. Haastettavu. Että muista ne kaikki. Inflaatio. No huhu. Raitiovaunulla kuulin, enkä tiedä minne menen. Pysäkin ohi mukavasti, Facebookia tuijo tälleen köröttelen. Ai perkele, se pysäkki meni jo taas. Toiseen suuntaan lähten, aurinko niin paistaa, voi miten ihanaa, kohta saan nähdä rakasta ystävää. Ei kun, mulla oli muuta työhaastattu, ei kertele. Mitä mulla on päässä? Täitä varmaan. No. Hiuksetkin on sotkus. Ei kun, missä hitsis? Powetryslam, okei. Okay. Joo, katsotaan. Hetkinen, mitäs siellä tuli? Valo! Valo sisälläni hehkuu, kuin ihana aurinkoinen kuu. Tästä ei taida tulla mitään tänään, mutta ei se haittaa. Voin lähteä takaisin itään. Miten huono riimi, ai hetsi näiden, mutta me ollaan onneksi tiimi, hei! Ja, kiitos teidän inspiraatiosta, en tiedä kerkeinkö sanoa 3 minuutissa niitä kaikkia, mitä ideoita teiltä tulikaan, ja nukuin vähän huonosti mun yöni, joten kaikki unohtuu. Kaikki kaikkeuteen katoaa, kaikki kaikkeuteen katoaa aikuisuuteen vaivun. Unohdin ne loput sanat. Mutta ei se haittaa. Ihanaa iltaa.